Suomen ensimmäinen lastenneuvola aloitti toimintansa Helsingissä lastenklinikan halkokellarissa vuonna 1922. Kun lastenneuvolatoiminta oli saatu vauhtiin, ryhdyttiin edistämään myös äitiyshuoltoa. Suomen ensimmäiset äitiysneuvolat aloittivat vuonna 1926 Helsingissä ja Viipurissa. Neuvolatoiminta on helsinkiläisille merkittävä palvelu. Neuvoloiden henkilöstö tavoittaa lähes kaikki helsinkiläiset raskaana olevat sekä lapset ja lapsiperheet. 100 vuodessa Helsinki on jatkuvasti kehittänyt neuvolatoimintaansa. Alun lastenneuvolasta ja historiallisesta äitiyshuollosta on tultu aina nykyiseen moniammatilliseen perhekeskusmalliin sekä erikoistuneisiin yksiköihin, kuten synnytysten jälkitarkastuksiin saakka. Neuvola tarjoaa asiakasperheille myös monipuoliset digipalvelut. No, suomalainen neuvolasysteemi on kyllä tosi hieno ja se on koko ajan semmoinen kehittyvä prosessi, että se ei pysy niin kuin paikallaan, että koko ajan tulee jotain uutta ja meidän työntekijöiden pitää olla aina ajan tasalla, että mitä tapahtuu, ja sehän siinä onkin se hienous, että se ei ole niin kuin staattinen, vaan koko ajan tulee uutta materiaalia ja terveydenhoitajat oppii koko ajan uutta. Neuvolatyö ei todellakaan enää ole vaan sitä, että me punnitaan, mitataan ja annetaan rokotukset vauvoille, vaan siihen liittyy äitiysaikana esimerkiksi monia asioita, mitä meidän pitää tutkia ja tarkastella. Ja tietenkin sitten lapsien haasteet ovat monenlaiset, niin heitä lähetämme sitten tarkempiin tutkimukseen muualle, että sitä yhteistyökumppanuutta on runsaasti tällä hetkellä, mikä on sitten lisääntynyt vuosi vuodelta. Ja jos juttelee ihmisten kanssa, jotka on niin kuin ulkomailta, niin ne oikein ihmettelee tätä neuvolasysteemiä, että kyllä siitä niin kuin suomalaisena voi olla hyvinkin ylpeä, että on tämmöinen järjestelmä. Asiakkaat on ihania ja sitten mä koen tekeväni tärkeää työtä siinä, että tarjotaan kaikille perheille yhtäläinen mahdollisuus osallistua tähän toimintaan ja saada niitä rokotteita ja saada neuvoja ja tukea siihen kasvatustehtävään lasten kanssa. Otamme huomioon koko perheen, ketä siihen sitten kuuluu. Ja on paljon myöskin uusioperheitä. Ne on erilaisia perheitä ja kaikki ovat tervetulleita neuvolaan. Helsingin neuvolan henkilöstö tekee työtä asiakkaidensa kanssa suurella sydämellä. Me olemme sinua ja perhettäsi varten. Helsingin neuvola. Kaikkien aikojen lapsille.